Joo, kaikki katsojat, että olisi uusi videoja tähän. Mä haluan taistelurojaale. Noin. Niin me nyt niin pelataan Battle Royalea, mutta ev.iossa taas kerran. Taas sama juttu. No otetaan sitten yksityinen. Lipun ryöstö. Tuossa taistelu rojaale. Otetaan vaikka 20 bottia. Ja otetaan Issitugu mapiksi. Yhdistetään. Niinku aina. Se on Lurkki 11 täällä. Niin. Uusi video EV.iossa. Ja botit ovat tässä O1, koska mä ei vieläkään mestari ole tässä mun mielestä, mutta hän sanoo jotakin muutakin itse, mutta on mä tässä kuitenkin ihan hyvää mun mielestä. Tämä mikään mestari vielä tässä Royalessa ole. 21 vuotta elossa ja vasemmalle elossa, hä? Mä en ymmärrä tätä peliä. Miten tältä pääsee pois? Mä en ymmärrä tätäkään. Täällä voi hyppiä. No niin. Täällä voi hyppiä nyt. Ja juosta. Sitä on niin hyvin tehty kyllä tää putoamisanimaatio. Yksi mun kaveri sanoi, että mä oikeesti tykitän niitä videoita YouTubeen. Minä tykitän niitä. Ja kiitos hänelle. Ja tässä samaan ländipaikka, minne mä yleensäkin ländään. Eli täällä löytyy aina snippu. Yksi kappale tappoja. Voi vitsi. Minä ja minun Aemi. Nyt on paha paikka. Ei oo paukkuja. Ei oo asetta. Tuossa on ihan vitsi hyvä biisi. Siis niinku aina, semmonen, en mä tiedä, semmonen tavallinen semmonen video. Ei oo vielä mitään outoa. Sitten kun mulla on 10 tilaa, koska mulla on tällä hetkellä ainakin 9. Heti kun mulla on 10, niin meikä tekee spesiaalin muuten. Nyt on hyvää luuttia. Miksi ne eivät näytä mitenkään spesiaalilta nää aseet? Koska tämähän on niinku legee. Ei tää näytä oikein siltä kyllä. Kyllä. Niin, se näyt sekaisin vähän. Tää ei oo se hyvä revolveri. Mutta tää on se hyvä snipupistoli. Sitä väitte, että mulla on tähän loputtomat paukut. Samaa tässä aseessa. Mä en tiedä kuinka paljon paukkoja mulla edes on sitten tässä. Voi vitsi. Rocket launcherit. 2 tappoa yhdellä. Ja meikällä on puolet hopeista. Vielä 1 panos. Vielä 16 on elossa. Mitä? What? Mihin mä kuolin? Hov. No, se ei tainnut mennä ihan niin kuin piti. Ei oikeesti. Siis tää mappi. Tuo mappi. Mutta tää linkku on hieno. Tää battlebussi. Mä saatan pelata vasta. Mä saatan. Mutta en vielä hetkeä, kun mä oon perkele semmonen, että jos mä haluan
katso tuonne suuntaan ja mä oon katsomassa tuonne, niin se tapahtuu näin. Yhtäkkiä. Sen pitäisi tapahtua tälleen niinku. Niin auttakaa niitä ja kertokaa, että niinku miten mun pitää siellä tehdä ja miten ja mitä ja niin. Ja mä haluan se juttu, että kun painaa tähtäysnappia pleikkarilla, niin ja liikuttaa ohjainta, niin sitten se tähtään liikkuu. Mä haluan sen jutun takas, koska en mä muuten osaa pelaa pleikkarilla. Jos mä osaan pelaa, niin en mä halua videotakaan tehdä, koska en mä tykkää pelata silleen, että mä en osaa pelaa. Koska mä käy kyllä niin monessa pelissä niin hyvä. Miksi mä olisin vanhaa se häviisi? Mitä mä sain? Tässä ei ole nyt jokin oikein. Joku meikä yrittää ottaa jotakin asetta ja mä en saa sitä. Mitä ihmettä? Onko tää yhden aseen haaste? Ei hemmet. Hyvä, että tää alkupyssy on niin OP. Osaa paukkuja. Mä en halua ampua äijä, koska siinä menee tärkeitä paukkuja. Jes, vihdoinkin uusi ase. Mä tajusin. Mulla ei saa olla kädessä asetta silloin, kun mä oon ottamassa toista asetta. Se joku tavallisen päivän bugi. Joo, en mä sinne mene. Ympyrä siirtyy. Onko se siirtymässä nyt? Se double-hyppy on tosi OP. Eihän edes osunut, vaikka mä olin sentin päässä, niin hän ei osunut minua. Bro! Eikä vaan laittaa aimputtaamaan äijä. Nyt se... Liikkuuko se niinku vasta nytte? Mä en niinku ymmärrä tätä. Jollakin se teleporttausvoima. Mä kuulin sen. No niin, nyt tuli lataus. Ja mä en saanut sitä, kivaa. Muuten tässä on se tosi OP revolveri. Mä sanoin, se on OP. Bro, kuinka monta hyppyä mulla on äijä? Tuo on tuo teleportaus juttu, se ei ollutkaan hyppy. Okei, tuonne ei kannata mennä. Tuo latautuu tosi nopeeta. Näin. Mä oon jo 500 paukkusia. Voi vitsi loppua. Ei. Tuppa sieltä pikkuvauva. Tää on kirjaimellisesti niinku Van Dijk vastaa Mbappe. Van Dijk on, että ota siitä ja slaidaa sen. Mitä vitsiä?
Meikä crashas kirjaimellisesti tän peliin. Ei muuten, en minä halua pudota. Tää on hyppy, kyllä niin OP. Meikällä on high groundi. Ja myös tällainen melkein pääsi niinku... Mihin se kuoli? Siis mitä? Hoitittomuukseen. Tähän vaan loppuu tää vidiikin. Mitä ihmettä? Siis, mä en niinku tiedä mistä katsoa, että kuinka on nää vidit, että kuinka on tää kestänyt. Tähän vaan loppuu tää video. Bye bye.